Tässä videossa mä aion viettää 1 tunnin ulkona. Joo, tästä ei tule 1 tunnin videota. Ja mä lupasin vasta sen pitkän videon 50 tilaajassa. Mutta no, ehkä nyt tää voi meille tehdä sen 60 tilaajaa. Niin kiitos kun just sä katot tätä videota. Jos sä nyt vaan tilattaan kanavan, se tuottaa mulle paljon enemmän apua, kun sä vaan katot tätä. Mutta liken jos haluat myös, niin sitten se tuottaa vieläkin enemmän mulle apua tähän videoon. Eli nyt kannattaa tilata, koska tänne tulee joka päivä, tai ei ehkä joka päivä, mutta ainakin aika monesti aina näitä videoita, ja ennen niitä ei ole tullut niin paljon, tai siis silloin kun tää oli keskivaiheessa, mutta no, ei se haittaa. Okay. Eli menisikö mä nyt rampalle? Vaikka ei hitsi, tää on märkä. Tässä on meidän koiran Turon putkila. Ei taida olla Turoa vielä sisällä. Tai tuolla sisällä, mutta tuolla meidän oikeassa kodissa. Mutta yksi juttu tässä on, että mä en saa mennä sinne. Mun pitää olla täällä ulkona 1 tunti. Ja vasta sitten mä saan mennä sinne sisälle. Se on semmonen haaste. Niin vaikka mitä mä täällä tekisin, niin en mitään. Mutta sovitaanko silleen, että mä saan mennä sille silleen, että jos mä haluan mennä tuohon toiselle pihalle. No, en mä nyt näytä, mutta näettekö te, kun tossa on toi aita? Aita. Niin tästä ei pääse niinku toiselle etupihalle. Niin joo. Moi Turo. Kattokaa nyt Turoa, se on tosi söpö. Okay. Pitää Turolle palloa. Ai juokse! Ai sen pikku. Mä saan sen! Mä sain sen! Ei! Ui! Ui! Siinä tapahtui pieni probleemus. No, mitä mä tekisin? No, tätä videota on mennyt 3 minuuttia. Joo. Mutta vielä ehkä 40 minsaa ulkona. Ehkä. Nyt mä keksin. Mä voisin leikittää Turoa tommosilla kuplilla. Tämmöisillä. No, tää on vähän limainen, mutta no. Ja ehkä aika vanhakin. Puhaltakaa Turolle kuplia. Ei riitä. Vielä. Eiks noi kuplat riitä? Sinne meni pari.